Hirveä iso tuuli täällä on. Kattokaa aaltoja. Ja kylmä on vesi. Kylmä on vesi. Kylmä on vesi. Voin vaan sanoa, kylmä on vesi. Minä oon uinut siinä. En uskaltanut mennä uimaan. Hirveä kylmä tuuli. Kylmä vesikin oli. Tommosia pilviä, koska varmaan sattuu. Helvettiin täältä! Se on kaukana, että on kuvata. Wow, se on kaukana. Olen uinut tuolla. Oon uinut. Hirveä kivi. Tuossa on joku kivi, hirveä kivet on tuossa, niin vaikea mennä tuonne uimaan tuonne. Tuossa menee. Tuossa menee hirveä kivet. Tuolla ei, niin on hirveä kävellä tuosta tuonne keskemään tuonne järveen. Tuonne. Hirveän vaikeeta. Sattuu aina jalkaa. Autsia! Tuossa on joku laituri. Ja tuolla tommonen. Tommosia, niin vaikea on. Nyt pitää lähteä. Wow, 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 wow.